ripsii vettä. Haha. Nimensä mukaisesti. Se on Tapio T. Terve, moro hei. Siinä se nyt on. Teräsrunkonen Ralex Jobtsoite melkki. Brevetti pakattuna. 400 varten. Tänään toki ei vielä ole 400 aika, vaan aion käydä ajamassa koelenkin. Miltä tämä tuntuu tutulla lentokenttälenkillä täysi pakattuna. Olenhan toki tämmöisellä setupilla ajanut aikaisemminkin, mutta kun edellinen kerta oli viimeksi ja siitä on aikaa, niin siksi tässä hyvissä ajoin ennen varsinaista koetosta käydään tekemässä koelenkki. Mikä on huomioarvosta? Olen laittanut GoPro Hero 8 kameran tuohon ohjaintankoon kiinni. Kädessäni on Hero 5 Session, jolla aion ottaa selfie-otoksia. Sama systeemi pätee myös tulevalla 400 tämän tutun ja turvallisen videodokumentoinnin suhteen. Lamppuja mulla on jos jonkun näköisiä akkukäyttöisiä. Pääasiassa aion käyttää sitä semmoista, nyt en muista merkkiä, mutta se tulee tähän telakkaan kiinni se USB-ladattava lamppu. Kestää lataus tosi pitkään. Sitten on semmosia vähän vähempi tehosia riittäviä merkkivaloja, jossa toki akun kesto on hyvä. Pääasiassa aion käyttää patterilla toimivaa punavaloa sitten yön pimeinä tunteina. Siinäkin saattaa aika pitkän aikaa 3 AAA-paristolla tuo lamppu toimia. Tuttua suola, sokeri, mansikkajuissi mehua tuolla pullossa. Nyt kun siihen on laitettu tuo Blackburnin runkolaukku, niin luonnollisesti ei mahdu toinen pullo tuohon pystytelineeseen. Mutta huomaatte mulla päälläni tämmöisen karhumerkkisen 15 vuotta vanhan tuulitakin, joka on ollut minulla ensimmäisessä Pirkan yöpyöräilyssä päälläni. Sen alla on Randonneus Merino 3 selkätaskulla. Tämä tuulitakki on sen verran reilun kokoinen, että tuonne selkätaskuihin mä kokeilin, että menee 1 tai 2 pulloa. Miksei vaikka 3, jos niikseen tulisi, niin 3 pullollista täynnä nestettä menisi selkätaskuun, niin siellä sitten kulkee kaikkea hyvää juotavaa. Edellä kuvailun kaltaista mehua. Täällä mulla on mukanani semmonen kevyt Extreme-alusta, tai sillä nimellä se myytiin erässä päivittäistavaramarketissa. Vara-ajosortsit, tuulihousut, heijastinliivi, mitäs muuta. Löytyy pyöräilypaitaa, sadekamppeet, sadetakki, sadehousut. Ja sitten semmonen, mitä sanotaan avaruuslakanaksi, ensiapupeitto. Jos haluaa vaikka ottaa pikku torkut, jos haki kohti, saattaa olla. Täällä sitten on Blackburniin laitettu evästä ja muutama lamppu. Työkalut pääosin kulkee tuolla mun jo tutuksi käyneessä vihreässä pyöräilyrepussani. Ja tämä nyt on tällä hetkellä tyhjä, mutta sinne laitetaan makoisia karamelleja, että niitä voi sitten ajoaikana popsia. Eli muuten mennään ihan semmosella varustuksella, minkä uskon brevetillä olevan päällä tuossa lähitulevaisuudessa. Toki sillä erotuksella, että kun lähdetään revetille, niin täällä on silloin enempi evästä kuin mitä siellä on nyt. Ja sitten se, että mitä vaatetta on päällä, riippuu olosuhteista. Nyt lähdetään ajamaan lentokenttälenkki. Tervetuloa kyytiin. Tavoite tälle lenkille. Tämä ajaminen tuntuu hyvältä. Varustus pysyy tässä pyörässä kiinni. Itse pyörä toimisi moitteettomasti. No, tällä lenkillä napsahtaa 600 kilometriä täyteen tästä viimeisen parin kuukauden ajalta. Nyt on siis toukokuun 2. päivä ja semmonen suunnilleen pari kuukautta tullut ralehkia pihalla ajeltua tälle vuodelle. Tämän kevään ajot, ne on ollut testiajoja, ne on ollut tärkeitä siinä mielessä, että mä oon löytänyt varmuutta tähän uuteen setupiin. Kaiken siis sikäli pitäisi toimia, kun on aika tuore väline osiltaan ja muuten tässä alla. Paikallisen hampurilaisravintolan lipputankojen liput liehuvat siihen malliin. Mutta mulla taitaa nyt olla kevyt myötätuuli. Eli jos
rupean sanomaan, että tämä tuntuu liian helpolta, niin se on sitten myötätuulen aiheuttamaan harhaa. 7 kilometriä ajettua, niin aikaa on kulunut 22 minuuttia ja 53 sekuntia. Ja näin ollen keskinopeus on 18,4. Tällä hetkellä tässä moottoritien lähimaastoissa KLVtä pitkin polkeessani käytän kevyempää eturatasta sekä takaratasta numero 4 aina kun tasaisella mennään. Kadenssi on näin ollen sopiva. Puoli tuntia ja risaat kulunut siinä vaiheessa kun ruskea santa saavutetaan. Viimeisimpään 5 kilometriin kului aikaa 15 minuuttia ja 19 sekuntia. Sangen hyvä sanoisin. Alamäisä rullaa ihanasti. Tuossa kun varusteita luetteli alussa, unohdin mainita, että mulla on varapäällisrengaskin tuolla takarontissa. Sitä varutaan, jos jompikumpi nyt käytössä olevista päällisrenkasta sattuisi vaikka repiämään. Hyvääkö tässä vähän ripsii vettä? Tulepahan testattua, minkälainen vesipilariarvo tässä vanhassa karhutuulitakissa on. Takkihan on löysä, se toimii kuin purje. Mä en ole aivan niin aerodynaaminen kuin mä voisin olla. Jos jotain positiivista, mä oon tuossa pitkään miettinyt, että mun olisi pitänyt ostaa jo ajat sitten joku kevyt pyöräilytuulitakki. Sitten kun mä mittailin, että tämä on sen verran väliä jakka tämä, että sinähän menee selkätaskut pulloja täyteen ja aivan hyvin mahtuu vielä takki päälle ja sitten vaikka takin taskuihinkin parit pillimehut. Tämähän on paras pyöräilyspesifi tekstiili, mitä mulla on oikeastaan koskaan ollut. Heti randomerinon jälkeen. Kaikista parasta tässä, että mä taisin saada tämän jonakin lahjana 15 vuotta sitten yhdeltä läheiseltä ihmiseltä. Eli henkilökohtaisesti tämä takki ei ole kustantanut mulle euroakkaan. Taas päästiin halavalla. Toinen asia, mikä varmasti tuo lisää mukavuutta, on se, että nyt kun kädet on vapaammat, ei tarvitse muun muassa noita vaihteita vispata enää retrotyyliin. Kädet saa olla rennommin tangolla. Toki tässä nyt välillä jotain askarilla syö ja juo vauhista. Mutta se, että lähtökohtaisesti videokuvaaminen ja vaihteiden vaihto ja ohjaaminen tapahtuu tästä ohjaamon puolelta. Joo, tämä oli hyvä ratkaisu tämä pyörän neoretroksi modernisointi. Viimeisin vitone kului aikaa 14 minuuttia ja 32 sekuntia. Nyt tuuliolosuhteetkin on varmaan alkumatkasta vähän muuttunut. Mitäs sanoisin tehoistani, millä mä tätä teräskasaa liikutan kuormineen päivineen? Mä ihan sillä mä poljen menemään, tai oikeastaan pyörittelen, lukkopolkimet käytössä. Näillä vaihteilla se menee semmonen 20 kilsaa tunnissa, kunhan mä nyt pyörittelen ja hengittelen ja istuskelen tässä. Pahemmin en ole hengästynytkään vielä tähän mennessä ja hyvin pystyy tässä tätä pyöräilyaiheista tarinaa tämän kaiken rasituksen keskellä täältä KLVn päältä tarinoimaan. Saavuttaessa Ruotsin kylään. Ruotsin kylän tutkimusmehtä. Tutkimusluontoinen pieni sadekuuro edelleen tuota taivaalta haluaa saapua luokseni. Antaa tulla vaan. Vettä vaikka ämpärillinen niska. Toiveissa tietysti olisi sellainen revetti, että tuulet on myötäiset ja valkovuokot kukkii. Roiskelläpä maistuu. Ai niin. Sitten suolasokeroitu mansikkajuissi. Mitähän? 2,5 desiä vedetty. Mitäs siellä on nyt? 3,5 desiä. Hyvä kun on tuttu lenkki, niin tietää nämä kaikki tämmöset, missä kohtaa liidetään täysiä. Tuommoinen 38 nopeutta. Jaha, nyt minun purjetuulitakki niin sitä vähän leikkaa sääolosuhteiden vaikutuksesta.
Risteys on vapaa, saadaan pamauttaa läpi. Tiukasti tuosta noin kurvaten ja katsotaanpa paljonko kiihtyy tässä alamäessä. Jaha, joo, jo 4-5. Mikäs siellä on tippunut tie? Tuija noksia. Ei vaan se on tuo lehtikuuseoksa. Nyt vaikka suoritukseni tästä kärsii, minä siivoan paikallisen kevyen liikenteen väylän. Ai, keskinopeus tippui. Minulla jäi raskas vaihde päälle. Oi pahus. Ai. Tuntuu niinkö menneinä aikoina, kun oli ne vaihteet. No niin. On saavuttu tuusulalaiseen pusikkoon. Nauttimaan banaanihydraattien ja suklaan ultraviheltävistä kerrannaisvaikutuksista. Yksi eeppisin haaste varmaan tulee tuolla tulevalla 400 olehe ajaa 100 kilsaa 2 kontrollin välillä öiseen aikaan. Sillain, että sillä vikalla kontrollilla ennen maalia ollaan aamupalalla 100 yötaipaleen jälkeen. Miten meinasin selvitä, niin kyllä mä mun tankkausmehugeeliä. Mä aion ottaa tätä tarpeeksi, vaikka 4 pullollista. Se on semmoista tököttiä kyllä. Ja taas liidetään. Huikeat fiilikset, ne on kyllä nyt revetin kynnyksellä. Vähän puoli vuotta takaperi vielä tätä pyörää rakenneltiin ja haaveiltiin saapuvasta keväästä. Sitten kun kevät rupesi tuloa tekee, alkoi vimmattu koeajo. Tähän päivään nämä koeajot ja sisäajot ja valmistautumiset sun muut saa riittää. Mä kun kotiin pääsen, niin mä puran tuolta vaan tuo Ortliipi eikö mikä tuo seatbacki satulla laukuu irti. Lasti saa pysyä siellä sisällä, mutta päkki pistetään kaappiin leppäämään ja pyörä seinää vasten. Putsataan hyvin ja pistetään rasvaa ketjuja ilmaa renkaisiin. Viimeisin vitonen ajassa 15 minuuttia 18 sekuntia. Keskinopeus kokonaisuudessa 18,8. Ei tuo Seutulan kierros niin paljon tuota lenkkiä pidentänytkään, että tästä ihan 50 tulisiko tästä suorintatietä kotiin ajelisi. Täytyy jostakin keksiä muutama ekstra kilometri. Semmosta. (18,6 kilometriä tunnissa. Kokonaiskeskinopeus. Mä veikkasin, että 16,8. Numerot vaihtaneet paikkaa, ei se mitään. Näillä spekseillä on hyvä lähteä taittamaan Brevet 400 nimeltä Isoisän taivalle. Ajaminen tuntuu helpolta. Pyöräkunnossa, lastikunnossa, tekniikka toimii. Mitä sitä voisi enää enempää toivoa? Mutta kuin toivotella tämmöisiä sanoja, että hyvä ystäväni, kiitän sinua tämän videon kahtelusta. Iloa ja rauhaa sun päivää, sitä kun varmasti tavataan seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräiläisten jutuurten merkeissä. Kiitos kun olit mukana tällä kertaa. Heippa!